Lapseni huone. Tämä on siis kakkososa. Tässä on Lumi ja Fiona. Tuolla on siis... Kuuluuko Lindahan vain nukkuu? Täällä on laittamassa valot. Täällä on vihdoin valot. Käyn laittamassa ennen videoja tässä. Siis Lumi ja Fiona. Tuolla on Linda, hän ei nyt joku olla videolla odottakas. Taidan käydä heidät ovella. Joo. Sininen taustakuva ja sitten on lyhyellä laukku. Ei meillä ole sellaista. Mutta... No on meillä semmonen yksi laukku. Käydä katsomassa. Onko se täällä? Joo, mutta minun kännykkäni vielä. En tiedä, onko se siellä. Ole katsonut. Ei ole täällä mitään. No en käydä katsomassa yle lapsista. Kuvaako se sitä? Ei. Näinkö pitää ottaa valossa? Näinkö? Odottakas, anteeksi. Pitäisi mennä valoa jo. Tai sit se oli ihan kirkas. Jole. Ja videolla ei näy sitä minua. Odottakaa hetki, minä näytän videolla. Tuolla on... Ja minä näytän. Tuolla on siis telkkari. Ei mä voi näyttää sitä, kun se on liian lähellä. Tuossa on telkkari. Tuolla on shahma. Ja siis... Tuossa on semmoinen harja, ei varmaan näy videolla. Tosi ihanaa. Että niin. No sitten seuraava huone. Vessanpö. No siis vessamme pitäisi laittaa enemmän valoa, koska no siis vessamme on tästä. Ja tässä on lavaarimme. Mutta siis meillä on kyllä pyyhkeitäkin meidän vessaamme. Ja ne on tuossa poissa kaupasta. Ja siis... Aina kaverin on pakko soittaa mulle. Haloo. Tänään on mun synttärit. Mä tiedän. Sori kun mä saatan tulla myöhässä. Koska mä en välttämättä tule. Mun kavereita täällä. Fiona ja Gingy. Eiku Fiona ja toi Lumi. Nyt mä menen jotenkin ulos. Ai mä tulin. Kun mennään Elisa. Missä on se? Sieltä vieraat katsotaan. Ottakaa hetkinen. Tulkaa vaan siis minä esitän tässä juuri. Minä en kautta jämmeen, mutta mäkin olen videolla. Voitan vielä vähän jo juhlistella, mutta voitte tuoda kyllä lahjat myöhemmin. No siis noin.